Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään otetaan vuoden mönkiä kuva. Mitä mä sanoisin 10 metrissä? Seison mönkiä päällä. Perse case. Niin siis se on se... No call. Niin tää on niinku... Tää ruvetaan nyt valmistautuu vuoden talvikuvatuotantoon. Vehkeet pestään ja Arttu on matkalla tänne hallille, niin kohta tapahtuu. Siirretään nämä uudet autot pois tuotannon tieltä, niin tässä rupeaa kohta vähän happeningkin olemaan. Tän näköinen kuvauslokaatio olisi nyt katsottuna ja vähän täytyy vielä renkaita siirtää sivuun. Mutta... Tässä ollaan menossa nyt Ollin hallille vähän valmistelemaan vuoden mönkiä kuvaa Moralle ja sitten RMT Offroadin porukalle, niin ootte asettanut riman ja meillähän oli aika kova uho Ollin kanssa. Onneksi me saatiin Taisto vielä tähän mukaan, saadaan RZR:stä vähän tota, no katsotaan mitä meidän käy. Kyllä niin kuin kaiken rehellisyyden nimissä, niin täytyy kyllä myöntää, että vähän jännittää, että jos tästä meidän ei tulekaan niin hyvä. Vaikka tietysti meidän omasta mielestä se on paras, mutta... LED-valot. No niin, siinä olisi veljekset. Isoveli ja pikkuveli. Valmiina kuvaan. Sit saadaan vielä sinne kummisetä RZR, niin ai että. Kattokaa kuka on tullut messi. Se ei jää mistään paitsi, mutta se on kyllä vähän puhunut, että se haluaisi lähteä Lemisten mukaan nyt. No niin. Mitäs mä nyt tarvit? Nosturi. No joo. Semmonen olisi ihan hyvä. Täytyy lähteä hakemaan. Vähän pientä muuta. Lämmikettä. Lämmikettä ja nyt ei puhuta viinaa. Ei nyt ehkä päälle. Ei. Tää ei oo nyt hellää vatsalle. Ei. Mut tästäkin voi tulla löysät housut. Niin. Mut tää on lämmin sun pepulle. Siinähän meillähän on ollut pieniä jäätymisongelmia tuon Olli Haitarin kanssa. Joo, mä oon koittanut hakea jotain glykolikiertoista ratkaisua siihen. Ei ole löytynyt. Katsotaan, jos tästä löytyisi hyvä ratkaisu. Aivan varmasti. Mm. Tässä muuta me tarvitaan nostoketjuja. Sitten tarvitaan vähän turvavälineitä ja... Paskat me mitään turvavälineitä. Ei. Siis turvavälineethän on niitä hetkiä varten, kun käy vahinko. Siis valjaat. Joo, turvallisuus on tärkeää. On vai? On. Eli tähän nostoroput ja sitten hiiapilla. Miten ylös se nyt lähtee siitä? Toinen kone hännäks perä. Me ollaan jossain 8-10 metrissä. Todennäköisesti. Ja kaikki palaa. Ja kaikki vittu palaa. Sit haetaan varikolta CF-motoja. Mönkijä kansa.
tällä asialla ei ole nyt mönkimisen kanssa mitään tekemistä. Että tota, oli kiva tuntee. Ja tasakaasuarpo on mun kone, jos se tulee sieltä meikäläisen kanssa alas ja ajot loppuu tähän. Mutta hienoja ihmisiä lajin parissa ja kiitos. Mä jo kerroin videolle, mutta jos tää päättyy tähän, niin... Mitä oot sä ilmas? Joo! Ei nosta, vaan mun pitää päästä tohon koneen päin. Miks tää on aina tällä? Oota, nyt siihen katolle. Meikä on jossain, mitä mä sanoisin, 10 metrissä. Seison mönkiä päällä. Siinä ei oo. Osa kirvipalo varkaus, että jos se tippuu, niin taas se menee tänne kontin taakse. Kuvat on otettu, pizzat on syöty. Mitäs meille jäi loppufiiliksi? Parta ei palannut. Ei palannut kellä. Mulla oli perseestä. Perseestä oli vähän lämmin. Mut näytä päätä, Ollilla palo tukka. Ei se mitään, nyt ilmoittaudutaan kisaan ja kyllä me niinku lähdetään selkeästi voittaa tää homma. Ei muuta kuin ensi kertaa ja tilaa kanavat ja niin poispäin loppulätinät.